Kyllä se, rakkaat katsojat, on juuri niin, että herra nimeltä Tom Cruise on yksi suurimmista filmitähdistä, aikamme filmitähdistä, joka on vieläkin aktiivinen. Ja tässä jaksossa nyt ajattelin, että perehdytään vähän tähän herran filmiuraan. Mies, joka ei ole koskaan saanut Oscaria, mutta on ollut filmitähti about niin kauan kuin minä jaksan muistaa. Puhutaan tänään siis elokuvista kuten Riskibusiness, Suuret setelit, Syntynyt 4. heinäkuuta, Few Good Men, Magnolia ja tietysti sitten Stanley Kubrickin hieno Eyes Wide Shut, jossa Tom Cruise sitten näytteli vaimonsa kanssa. Ei se ole mikä, oltiin väärän saavin, tää olikin paskasaavi, tämä oli paskasaavi, jossa on sitten vaan yksi tämmönen 4K Ultra HD leffa, jossa on 2 elokuvaa ja kai se nyt on sitten pakko alkaa puhumaan tästä tuplasta, eli Mission Impossible jaksosta, joka jaettiin siitä 2 eri elokuvaan sitten, kyllä, voi Samperi soiko. Joo. Jos muistatte ja olette kanavan pitkäaikaisia katsoja, niin varmaan teille tulee mieleen, että hei Willy, sähän oot tehnyt näistä jo jakson kyllä, ja se on ihan totta. Käytiin Seistain Mamma ampuu kanssa katsomassa sitten nämä molemmat sitten tuoreeltaan ensi-illasta, ja varmaan Apassikin oli ainakin toisessa mukana sitten, ja jo silloin mä ajattelin, että ei saakeli, että siis okei. Mä en nyt muista tarkalleen, mitä mä silloin sanoin, että voitte katsoa ne ensi-iltavideot sitten, tästä pistän linkkiä kyllä sitten, mutta katsokaa vasta tämän jälkeen. Niin, ajattelin, että tää on kyllä semmoista potaskaa, mutta hauskaa potaskaa, että tästä tarvii tehdä sitten oma paskasaavitus. Ja sen takia ostin sitten CDOnin alennusmyynnistä sitten tämän 4K Ultra HD-paketin, jossa on siis 2 eri 4K-levyllä sitten molemmat elokuvat sitten jo. Siis niin kuin, ei saakeli, siis ja mä ajattelin, että mä saattaisin ehkä tehdä tästä niin kuin jopa live-lähetyksen, koska niin paljon puhuttavaa näistä on, ainakin silloin tuli mieleen. Ja kyllä mä olin ihan oikeassa, nimittäin katselin ne uudestaan oikeastaan peräkkäisinä iltoina ja en kyllä voi sanoa, että se olisi ollut sillä niin kuin kauhean kivuliasta, koska paskasaavien katselu voi joskus olla kivuliasta, mutta nämä oli just oikealla tavalla paskasaavifilmejä, sellainen niin kuin Moonfall tavalla paskasaavifilmejä, niin nämä oli periaatteessa ihan hauska kyllä katsella kyllä taas uudestaan ja mennään sitten niin kun, aletaan perkaamaan, mä alen käymään kohtaukselta läpi, en nyt kaikkia kohtauksia käy läpi, mutta sivu on kyllä niin kun, tätä juonen käänteitä tällä, että jos oot herkkä spoilaantumaan ja haluat olla spoilaantumatta, niin ei varmaan kannata katsoa tätä video ainakaan vielä, että katso ne ensin nämä leffat ja sitten tule tämän videon pariin sitten, ehkä silloin saat vielä paremmin irti tästä videosta sitten jotain. Joo. Ja hei, jos sä tykkäät näistä paskasaavituksista, niin painahan sitä tykkään nappia ja tilaa kanava ja paina sitä hype-nappia, jos tää on niin hieno sun mielestä, että haluat näitä lisää, niin paina ehdottomasti sitä sitten ja nyt sitten asiaan. Elikkä kyllä Mission Impossible Dead Reckoning, The Dead Reckoning tuli vuonna 2023 pihalle ja sen ohjasi semmonen ukkeli kuin Christopher McQuarrie, joka siis on aikaisempiakin näitä Mission Impossibleita ohjannut, ainakin 2 edellistä muistaakseni. En nyt ole ihan varma tästä, mutta on kyllä useampia tehnyt sitten kyllä. Ja sitten luonnollisesti se oli luonnollinen valinta sitten tähän myös sitten tämän päätösosan sitten ohjaajaksi sitten. Sujuva yhteistyö kyllä Tom Cruisella ja hänellä ja tämä filmi alkaa, jumalauta. Ollaan niin kuin tai jonkun jäälauttojen alla, ollaan Barentsin merellä ja siellä menee semmoinen Sevastopol-niminen venäläinen ydinsukellusvene sitten ja sinne on asetuttu tämmöinen laite kuin Botkova, joka on viimeisintä huipputekniikkaa, se on AI-tekoälyjärjestelmä, trendikkäästi AIta ja se on semmoinen, mikä on rakennettu niin kuin sillä, että sen pitäisi jotenkin tehdä se, niin se sukellusvene niin näkymättömäksi tutkassa, eli tämmöinen stealth-laite sitten. Ja sitten se menee, ne äijät siellä testailee sitä laitetta ja kaikki menee hyvin, kunnes sitten tietokone ilmoittaa, että oi jumalauta, sieltä on tulossa vihollissukellusvene, tuntematon kohde, ja sitten kapteeni sanoo, että lähettäkää torpeidot sitä laitetta kohti, ja sitten ne ampuu torpeidot sitten ne odottelee hiljaa tällä, mitään ei tapahdu.
Sitten tutka sanoo, että torpedot tuleekin takaisin kohti sitten tätä Sevastopolia ja sitten oh my god, putum, se Sevastopoli räjähtää ja tää on niinku meidän tämmönen avausjakso sitten ja kyllä käy niin, että Ethan Hunt, joka on siis tämä IMF-järjestön jäsen, eli ei International Monetary Fund, vaan Impossible Mission Forcen jäsen, niin hänet sitten pestataan siihen, että briefataan nopeasti, että voi saakeli, että nyt on käynyt niin, että venäläinen sukellusvene on uponnut ja siellä on tämmöinen huippu tärkeä tekoälylaite, se Podkova, ja sun täytyy nyt Ethan löytää nämä 2 avainta sitten, tai yhden avaimen molemmat puoliskot, että sillä pystytään avaamaan jotain. Mutta okei, mun mielestä tässä on niinku heti alussa selvää, että okei, tämä satanan Podkova on siellä merenpohjassa, siis se on ihan yhtä hyvä kuin tuhoutunut, että no, en ole Barentsinmeren asiantuntija, mutta niin kuin, eikö se nyt olisi kuitenkin naarattu sieltä sitten, jos se olisi vaan mahdollista. Että niin kuin, varmaankin tämä avainten puuttuminen on ihan niin kuin pieni ongelma sen rinnalla, että miten ne saa sen sieltä naarattua sieltä merestä, mutta ei se ole tärkeää, koska tässä elokuvassa, näissä kummassakin elokuvassa on helvetin tärkeää se, että etsitään tämmöistä niin sanottua MacGuffinia sitten, että tämä on niin kuin, tässä on montakohan MacGuffinia tässä koko kummassakin näistä elokuvissa on sitten, niin kuin todella monta. Eli siis semmoinen just, sillä tarkoitetaan yleensä semmoista, että juoni vaatii, että nyt pitää etsiä jotain. Niin se on MacGuffin kyllä, joo. Ethan Huntin vanha hoito nimeltä Elsa Faust, jota esittää muuten aika söpölyini Rebecca Ferguson sitten, ruotsalainen näyttelijä, niin sillä on kuulemma, se on jostain saanut sen toisen puoliskon ja sitten tulee sama ammuskelukohtaus niin kuin aavikolla sitten, että mä en tiedä miten Tom Cruise yhtäkkiä pääsi sinne, miten se pääsi sinne jäljille. Tää on just niin kuin hauska näissä kaikissa Mission Impossible-elokuvissa, varsinkin näissä loppupäätä. Yhtäkkiä vai sä oot jossain. Niin kuin, mieti kuinka vaikeaa se olisi löytää joku tyyppi jostain aavikolta. Siis se on niin kuin oma elokuvansa. Että okei vittu, missähän se Elsa Faust on? Me kysyy vähän noita arabeilta ja kamelikuskilta. Onko sä nähnyt sitä ruottalaista muijaa täällä, niin kuin meillä on rynnäkkökiva? Se on tuolla, niin kuin lähti tonne. Niin. Näin. Mutta joo. Siellä tulee semmoinen ammuskelukohtaus ja aavikolla ja Elsa Faust haavoittui, mutta onneksi Tom Cruise saa sitten tämän avaimen toisen puoliskon ja sitten se meneekin yhtäkkiä on teleporttaanut CIA:n päätoimistoon Langleyssä Virginiassa sitten, jossa sitten on tämä vanha äijä Kittredge, joka siis oli ihan tunnettiin jo heti siinä ensimmäisessä elokuvassa esiintyi tämä Kittredge, se niin kuin kusipää CIA company man, niin se on sitten niin kuin, onko se nyt sitten joku CIA:n pääjohtaja sitten? Ei se oli joku hyvin tärkeä neuvonantaja, siellä oli joku toinen äijä, mikä oli johtaja. Sitten se kysyi, että okei, kuka tämä äijä on, tämä Ethan Hunt, että sillä on se avaimen toisen puolisko ja sitten niin kuin, hän on vaarallisen mies. Mä tykkään aina niin näissä, tämä on jotenkin hirveän hauskaa, siis niin vitun laiskaa kirjoittamista se, että niin joku sanoo jotain, että Ethan Hunt on mies, jos sinä pudotat hänet aavikolle, niin sitten toinen jatkaa, hän löytää 10 minuutin päästä kotiovellisi tai jotain tämmöistä, niin kuin tupuhupu-lupu dialogia kyllä jo. No mutta sitten Tom Cruise hyökkää sitten sinne CIA:n päänmajaan, koska sillähän on tämmöisiä käteviä naamareita sitten, että sä pistät vaan naamarin päähän, niin sä oot ihan täydellisesti toisen näköinen ja kuulonen sitten. Niin ja sitten kappaa sen Kittredge ja kysyy sieltä, että okei, mistä tässä hommassa on kyse tällä. Ja kysymys on siitä, että tämä Podkova on osa tämmöistä, tai Podkovassa on niin kuin lähdekoodia, joka on sitten niin kuin, josta on mutatoitunut tämmöinen Entity-niminen tekoäly, joka on sitten saattanut maailman todella vaaralliseen tilanteeseen, koska se on joka puolella mediaa ja tekee koko ajan niin kuin fake news. Eli tässä on vähän tämmöinen Trump-kommentaarikin kanssa sitten. Ja jostain syystä sitten täältä Podkovasta tarvitaan se alkuperäinen Entity, koska se oli pala sitä Podkova-ohjelmointia, niin se tarvitaan sieltä meren pohjasta sitten ja se jotenkin sillä pystytään sitten niinku kontrolloimaan tätä entityä ja sitten kaikki hokee niinku tätä mantraa, että se joka kontrolloi entiteettiä, toinen jatkaa, kontrolloi koko maailmaa.
Jotenkin näin se on. Että jotenkin tämä on niin voimakas tekoäly, että se on niinku, sillä on that's the fucking shit. Niinku. Sä et mitään muuta tarvi kuin sen, niin sit maailma putoo sun niinku syliin sit tolla. Kiinnitin huomioon, että 28 minuuttia kuluu tätä elokuvaa. Sitten tulee vasta alkutekstijakso. Se se on itse asiassa aika viihdyttävä kyllä. Ja yleensä mä oon aina tykännyt näissä kaikissa leffoissa siitä alkutekstijaksosta. Vähän niin kuin TV-sarjamainen, mutta niin kuin hyvin tehty ja semmoinen mukaansa tempaava ja tietysti siis Lalo Schifrinin musiikki, mikä nyt tietysti on vähän muunneltuna joka filmissä, mutta I like it. Joo. Mulla on tässä muistiinpanot, että taas Tomppaa jahdataan, niin joo, siis Tomppaa jahdataan, mä en muista missä se oli, leikkaantuiko se suoraan sinne sitten johonkin Dubai lentokentälle tällä ja sitten tässä oli hirveä määrä, tuli expositiota, eli tässä on Simon Pegg, joka näyttelee tätä Benji ja sitten Ving Rhames, joka näyttelee sitten tätä Lutheria. Ne on nämä niin periaatteessa enää Tom Cruisen niin viimeinen tämmöinen Mission Impossible Force, niin ne sitten coachaa tosi paljon, että okei, nyt meidän pitää hommata se, kato kun se joku äijä on tulossa myymään sitä toista puolta siitä avaimesta sinne Dubai lentokentälle, niin nyt Tom Cruisen pitää mennä sitten sen lentokentälle ja sitten pölliä se toinenkin avaa, niin hei, homma hanskassa kyllä sitten jo. Joo, sitten nämä IMF-äijät sitten on edelleen, tai onko se nyt sitten CIA, ne on edelleen Tom Cruisen perässä, koska se hyökkäsi sinne niiden keskukseen, joten siellä on paitsi ne ja sitten ne pahikset ja Tom Cruise, niin ne on jahtaamassa tätä avainta, mutta samaan aikaan sitten tuleekin tämmöinen huippukaunis Grace-niminen taskuvaras, joka on sitten ihan ulkona kaikesta. Se sattuu just pölliin siltä yhdeltä äijältä, joltain dumbassilta, niin se avaimen. Se on, tämä about maailman kalleinta, mitä sulla voi olla, niin se on sulla jo varmaan vaan joku taskussa. Sä et huomaa, jos joku pöllii sitä niinku. Pistä vaikka kalsaan, pistä perisen reikään, mistä ei varmasti kukaan pölli sitä, mutta se ei ilmeisesti edes huomannut siitä. Mä en tiedä, näkyykö sitä äijää edes. Se on varmaan tänäkin päivänä vielä siellä Dubain lentokonetta. Voi vittu, missähän se mun ostaja on, että missähän se avain muuta? No en mä tiedä, no ehkä se on kusettaa, että mä saan ne rahat sitten sieltä. No. Ja samaan aikaan, jotta tämä kohtaus ei olisi niin kuin liian lälly, niin sitten siellä. Mä en muista miten se meni, mutta se Benji saa selville, että siellä on jossain ydinpommi jossain matkalaukussa siellä Dubain lentokentällä. Eikös Benji paina sinne matkalaukku siihen, vähän niin kuin Die Hard 2, semmoinen matkalaukku, semmoinen liukuhihna. Niin se on jännä, että aina kun on tämmöinen mesta, niin siellä ketään henkilökuntaa. Kuka tahansa voi mennä sinne ja niin kuin, alkaa penkoa niitä matkalaukkuja. Mä vähän veikkaan, että siis, se ei toimi ihan näin, että niin kuin, siellä olisi varmasti niin kuin, security kyllä niin kuin up the ass, mutta ei tässä. Benji löytää sieltä ydinpommia, se on tämän Entityn asentama ja siellä on semmoinen hirveä metallikapseli, you have armed me, se tulee kysymyksiä, se kyselee Benjiltä kaikkea arvotuksia. Samaan aikaan kun Tom Cruise menee yrittää löytää sitä avainta, samaan aikaan Tom Cruise ja sitten tämä Luther, ne yrittää sitten puhua kännykällä sitten tämän Benjin kanssa, että mikä on. Mä en muista mikä on se ja se, mikä on kaksijalkainen, mutta ei liiku. Jotain tämän tyylisiä niin kuin lasten arvotuksia. Niitä sitten niin kuin, yritetään samalla sitten ratkaista. Ja samalla myöhemmin vähän käy ilmi, että tämä ydinpommi olikin vaan sitten tämmöinen Entityn teettämä psykologinen koe sitten tälle Benjille. Ja tässä tulee niin kuin just tää niin kuin leffan naurettavin. Niin kuin siis, mä en vittu tajua. Siis, tämä on just niin vitun paskasti käsikirjoitettu elokuva. Siis periaatteessa tässä voi tapahtua ihan mitä vaan. Ja kaikki mitä tässä tapahtuu voidaan kuitata silleen, että Entity on ennakoinut, että näin tapahtuu. Ja sillä on uusi haaste tässä taas, että Entity johdattelee meitä koko ajan, mitä hulluimpiin erilaisiin tapahtumiin siinä. Siis, tämä on jatkuvaa, siis tosi köyhää käsikirjoittamista. Ja siis tämä on varmaan luottaa siihen Christopher McQuarrie ja Tom Cruise, joka oli siis yksi tuottajista tässä ja käsikirjoittaja. Oliko peräti Christopher McQuarrien tarina ja käsikirjoittaja? En ihan varma tästä, mutta luottaa siihen käsikirjoittaja ja ohjaaja, että tämä on niin nopealla temmolla tehty elokuva, että sulla ei ole aikaa yhtään alkaa kyseenalaistaan tai miettiä, että onko tässä mitään järkeä. Tässä ei ole mitään järkeä, missään ei ole mitään järkeä, ei koskaan.
Tämä kohtaus päättyi siihen, kun Tom Cruise pääsee aamulenkille sinne Dubain lentokentälle. Se oli ihan hieno, se on ilmeisesti oikeasti kuvattu ja varmaan on vaatinut niin kuin, tiedätkö, vuoden byrokratiaa, että ne on voinut järjestää sen kohtauksen kyllä. Mutta kuitenkin avain hukku ja samalla Tom Cruise näki vilauksen tästä Gabrielista sieltä. Niin. Mä en edes jaksa selittää, se on se tekoäly, niin kuin siis niin kuin älylasit ja se niin kuin älylasit niin kuin, tiedätkö, jotenkin pystyy tuottamaan tämmöisiä näkyjä sille ja sitten samaan aikaan kun tämä CIA-porukka jahtaa Tom Cruise, niin niiden laitteet menee sekaisin, koska Entity koko ajan pyyhkii niin kun, ja muuttaa henkilöitä siellä valvontakameroissa. Niin no sitten tämä Grace sai pöllittyä sen avaimen ja se meni lentokoneeseen, mutta se jää heti Rooman lentoasemalla kiinni, kun se laskeutuu se kone. Ja roomalaiset poliisit pidättää tämän Gracein ja sitten no niin, vittu, mitäs sulla täällä on ja tällä, meillä on etsintäkuulutus tällä. Ja no sitten seuraava toimintakohtaus tuleekin siellä roomalaisella poliisiasemalla, mihin sattumalta on eksynyt paitsi Tom Cruise, jälleen kerran tämä CIA-porukka, ja sitten myös tämä Gabriel, koska Gabriel on se äijä, joka niin on, periaatteessa on Entityn niin tämmöinen ihmisedustaja, tiedätkö, että se on Entityn kanssa tekee hommia tämä Gabriel, niin ne on kaikki eksynyt sinne asemalle. Mä en nyt oikeasti muista, minkä takia toi Gabriel edes tarvii sitä avainta, tiedätkö, että eikö se voisi luottaa siihen, että no joo, se on siellä, kato. Ja ottaa huomioon vielä, mitä myöhemmin tässä tapahtuu, niin eikö se vaan olisi positiivista, että Tom Cruise saa sen avaimen ja käy hakemassa sen laitteen sieltä, koska sitä Entity haluaa. Mutta tämä on just tämä, että Entity on ennakoinut tämän. Entity haluaa, että juuri nämä tapahtumat tapahtuu, koska ilmeisesti Entity AI:lla se on semmoinen kvanttiälykkyys. Se pystyy ajattelemaan kaikkia siirtoja yhtä aikaa. Ja siis se pystyy manipuloimaan ihmisiä, kuten mediaa, ihan samalla lailla. No seuraa toimintakohtaus siinä sitten ja Tom Cruise päätyy sitten Gracen kanssa sitten pakenemaan täältä asemalta ja sitten ne löytää semmoisen rättisitikan. En ole muuten ihan varma, oliko samanlainen rättisitikka kuin tässä James Bond-elokuvassa toi erittäin salainen. Niin se on muuten hyvä filmi, kannattaa katsoa se. Niin sillä ne alkaa kaahailemaan siellä Rooman kaduilla tällä ja no joo, ihan ok takaa jo tässä tulee ja se täytyy sanoa, että kaikki toimintakohtaus, mitä tässä on, niin on ihan näyttävästi tehty kyllä ja sehän on just varmaankin se, mihin elokuvan tekijät luottaa, että ihmiset tykkää katsella tämmöistä nopeatempoista toimintaa. Joo, ihan selvästi niin kun, ei ole kyllä oikeasti Roomassa kuvattu, että siis eikä ole oikeita autoja, välillä näkee ihan selkeästi, että niin kun CGI-auto menee siinä. Se on jännä, että tämä elokuvan budjetti oli mitä 250 miljoonaa tai 300 miljoonaa jotain semmoista, niin silti on pitänyt CGI-nä tehdä näitä autoja. On se välillä oikein, mutta välillä ihan selvästi on CGI. Kaahaa Kolosseumion ohi. Mä rupesin oikein katsoa tätä. Siis mä oon käynyt Kolosseumilla. Mistä päin kuvattuna tää Kolosseum mukaan on? Se on semmoinen iso joku 8-kaistainen niin kuin, joku tämmöinen ajotie siinä. Niin kuin, en mä muista tuommoista. No okei. Tästä on mitä? Varmaan on melkein kohta jo 20 vuotta, kun mä siellä olin, mutta en mä kyllä muista, että siinä olisi ollut näin niin kuin laajaa aluetta kohta sitä Kolosseumia. Ja sitten katsoin, niin kyllä se on kuvattu studiossa, että ei siellä ole tuommoista paikkaa, että olin oikeassa. Sitten myös tämä rättisitikka kaahailee siinä niin kuin espanjalaisille portaille. Aivan varmasti ei ole saanut lupaa crashata sitä espanjalaisia portaita alas. Eikös joku 70-luvun action-filmi, niin joku poliisifilmi, niin siinä taisi joku justiin volkkari kaahata sitä espanjalaisia portaita alas. Ja se ei todellakaan ole CGI-llä tehty. Kai niitä on joskus kuvattu ja nyt sitten varmaan Rooman viranomaiset, että vittu älä uneksikaan. Niin. Ja miten ne sais sen tyhjäksi? Niin silloinkin kun mä kävin siellä, se oli varmasti satoja ihmisiä siellä portailla vaan hengailemassa. Että niiden pitäisi varmasti niin kuin moneksi päiväksi sulkea se sitten. No joo, mutta ei mennä nyt tämmöisiin, alkaa perkaan tämmöisiä kyllä. Joo, sitten oli melkoinen sattuma, että siis tosiaan toi Benji, Ving Rhames, eli Luther ja sitten Ilsa Faust, ne just sattuu ajaan semmoisen tunnelin ohi, mistä Tom Cruise sattuu juoksemaan.
kaiken tämän kaaoksen keskellä, jos te ette ikinä ollut Roomassa tai missään muussakaan eurooppalaisessa suurkaupungissa, se olisi todella vaikea noin sattumalta vaan niin kuin tupsahtaa paikalle. Varsinkin kun se on tässä on tämmöinen niin hektinen tilanne. Sieltä se Tom Cruise juoksee ja ne tööttää autolla. Hei, tuu kyytiin. Moro, hyvä kun kävi tämmöinen säkä, että satuitte just oleen tässä. Tää aikaisemminkin mä oon kiinnittänyt huomioon. Mä en muista missä Mission Impossible-filmissä se oli joku. Oliko se Pariisissa, kun Tom Cruise taas juoksi siinä jossain. Hyppäskö se laiturilta johonkin ja siellä sattui Benji ja Luther tulee moro. Tällä pikameneillä justiin tulee siitä, että hei jes, hyvä jätkät, se hyppäsi sinne kyytiin. Aikamoinen yhteen sattuma. Ja mua ei kiinnosta kuinka vitu hyvä niin GPS-navigaattori sulla on. Tämä yksinkertaisesti ei ole näin tarkkaa. Sä et vaan pystyisi ajoittamaan. Sitten vittu mä en usko hetkeäkään siinä, mutta okei, elokuva on eri asia, tiedätkö, että mennään nyt sillä sitten kyllä. Sitten meille esitetään nyt sitten tämä White Video, joka on semmoinen ihan hyvän näköinen muija. Mä en muistanut katsoa, kuka sen näyttelijän nimi on, mutta tämmöinen ranskalainen karate muija sitten, joka on sitten tämän Gabrielin apurina siinä. Ja sitten mitenkäs se meni? Se oli jotenkin, ne oli kuullut, että tämä Entity tekee kauppaa näistä. Se haluaa ostaa nämä avaimet jossain bileissä ja oliko se jossain Viennassa tällä. No, Tom Cruise menee sinne ja tietysti törmää sitten Graceen ja sitten Gabrieli ja sitten näihin koko porukkaan. Ja mä jotenkin rupesi naurattaa se, että okei, miten tämä Entity on, tai minkä takia se on sopinut tämän kokouksen niin jokin bileisi, minkä ne on järjestänyt. Niin, mitä hyötyä siitä on? Eikö se voi sanoa, että joo, tavataan vaikka täällä puistossa tai hotellinaulassa tai jossain semmoisessa, mutta se on jotenkin, se Entity on kutsunut varmaan sen mielestä jotain cooleja tyyppejä sinne bileisiin. Mä haluaisin ajatella, että Entity, joka niinku ajattelee tällainen kvanttitasolla, niin sillä on varmaan paljon muitakin juoneja, että se on varmaan jotain influencereja kutsunut, että niinku, joo, kato kun mulla on tää suunnitelma, että mä reitän nämä ydinaseet, me tullaan kohta siihen, niin mä tarviin sitten näin influenssereitä sitten, niin mä kutsun niin kuin ympäri Eurooppaa sinne superreiveihin. Ja samaan aikaanhan mä kätevästi voi järjestää sillä lailla, että nämä Gabriel ja nämä kohtaa siellä ja mä saan ostettua nämä avaimet sitten niiltä. Niin joo, tää Gabriel on kanssa ihmessälli, niin kuin siis, okei. Mä en muista kuka se näyttelee, ei ole kauhean tuttu näyttelijä, mutta siis mä itse luulin, että tää on jostain aikaisemmasta osasta, mutta ilmeisesti ei ole, vaan tää on vähän niin kuin retkonnattu. Ilmeisesti Gabriel on ollut se syy, minkä takia aikanaan sitten Ethan Hunt joutui sitten liriin, hänen vaimonsa kuoli, ja sitten se joutui sen johdosta sitten liittymään tähän IMFään sitten. Jotenkin näin, tiedätkö? Täällä on niin hirveä tarve myös tällä elokuvalla, näillä kahdella, niin kuin retkonnata ja sitoa niin kaikkia solmuja yhteen. Ihanko se on jotenkin tarpeellista, mutta ilmeisesti kyllä on. Sitten Gabriel sanoo, että avain tulee luokseni huomenna junassa Innsbruckiin, kunhan joku kuolee tänään. Mä olin sellainen, what? Why? Okei. No siis jos Entity nyt oikeasti haluaisi Ethan Huntin kuolleeksi, niin miksi se vaan tapa kaikki? Kun sillä tuntuu myös näitä ydinpommeja olemaan, niin miksi se on virittänyt vaan ydinpommia siihen, että okei, antakaa avaimet tähän, tai koko vitu Rooma räjähtää, koska meillä on ydinpommi, vittu tässä on tää nappi, koko Rooma räjähtää, että avaimet niinku tähän käteen. Ja sitten kun ne saa ne avaimet, että okei, nyt vittu shit put fucking assholes. Ja sen jälkeen, okei, avaimet on turvassa. Noniin, moro. Ydin. Siinä on, hei, Entity wins. Entity wins. ja niin kuin, jos se pystyy tälleen ajattelemaan, niin siis tässä ei mitään semmoista, että Ethan Hawke olisi jotenkin niskan päällä missään, vaan niin kuin Entity on aina niskan päällä. Mutta se, vaikka se niin haluaa, kaipaa tämmöistä niin jännitystä, sitten kaikki konekin tarvii jännitystä, niin se haluaa niin pitää itseään veitsen terällä ja sitten, että että tässä on mulla niin hyvä pelikaveri sitten, että niin ehkä, joo. Sitten kuolee tämä Elsa Faust, eli tämä Rebecca Ferguson, niin siellä tuli semmoinen takaa jo Venetsiassa
katsoin, että onkohan tämä oikeasti kuvattu Venetsiassa. Kyllä varmaankin. Se oli niin isoja kuvia, että siis saattaa olla, että ehkä joku tappelu siinä sillalla on lavastettu se silta, mutta varmaan pääasiassa oli oikeasti Venetsiassa tällä. Ja sitten niin se oli hauska sitten, kun Tom Cruise tulee paikalle, no, koska se oli vähän niin kuin, tiedätkö, vähän niin kuin heilastellut sen kanssa. Ja sitten seuraavassa kohtauksessa Ethan Hunt suree talon katolla siellä. Se on niin kuin semmoinen kuin penthouse. Se on siellä parvekkeella. Se suree siellä ja ne muukin on siellä. Niillä on tietokonesysteemit siellä. Tässä mä rupesin miettimään, okei, mistä tää saa rahaa? Mistä Ethan Hunt ja porukat, Ethan Hawke ja Lothar ja Benji hyppy. Mistä nämä saa rahaa? Nämä on joka viton filmissä on renegade-agentteja, niitä jahdataan. Silti ne matkustaa niin kuin, tiedätkö, maanosasta toiseen, maasta toiseen. Ja silti joka paikassa niillä on helvetin hienot kämpät aina ja sit ihan vitusti kaikkia autoja ja sitten niin kuin, tiedätkö, niin kuin, jotain niin kuin, pikaveneitä ja totta kai niin kuin, top notch kaikkea niin kuin, tietokoneita ja tiedätkö, agenttivehkeitä ja aseita. Niin kuin, voisin kuvitella joku tämmönen Glock. Se on James Bond-kamaa, niin ei se ole ihan mikään halpa niin kuin yhtäkkiä vaan saada. Ei se ole mikään nistipyssy. Niin kuin, siis, että, niin kuin, miten sä saat järjestettyä yhtäkkiä semmoisen, niin kuin, en mä nyt tiedä oliko se Glock, mutta näin niin kuin esimerkkinä siinä. Esimerkkinä siitä, että niillä on vitun kallista gearia ja aina vaan ne saa ne jostain. Ja niillä on niin jotenkin access myös niin kaiken näköisiin yksityislentokoneisiin ja rahtikoneisiin ja tämmöisiin. No, okei. Mä sanon koko ajan, ei nyt jäädä siihen takertumaan, koska tässä on niin paljon mihin voisi takertua kyllä, mutta joo. Graceista tulee sitten osa porukkaa, se vihitään tänne, joo nyt sä oot yksi meistä ja tällä. Ja sitten Luther sanoo, että jos tässä on vähänkään entiteetin koodausta, löydän sen. Eli se on niin kuin jotenkin tämmöistä DNAta ja Luther niin kuin löytää sen koodauksen. Ja mistä se tietää tämän? Ja siis niin kuin, miten vittussa tämä entity toimii? Niin kuin siis, okei, se on niin kuin joka paikassa läsnä. Niin kuin se on varmaan niin kuin just vittu tässä mun sakelin Polar vitun kuntomittarissakin. Se on varmaan sielläkin. Niin siis, okei, nämä AI-mallit, mitä mäkin olen käyttänyt, näitä, siis consumer-tason, niin nämä voi olla useita kymmeniä gigatavuja niin kuin isoja. Niin kuin puhumattakaan tästä niin kuin jostain chat-GPTstä, niin mä voisin kuvitella semmoinen image, niin kuin, siis se on miljardeja komentoja, niin miten se mahtuu tähän? Niin kuin, en mä tiedä. Tuntuu, että niin kuin elokuvan tekijät, käsikirjoituksen tekijät, niin kuin, ne niin kuin pitää, että AI on vähän sellaista taikuutta. Tiedätkö? Se voi tehdä ihan mitä vaan. Niin kuin, mitä sitä huvittaa? Se voi olla aina läsnä missä tahansa. Sitä ei niin kuin mitenkään rajuta mikään niin kuin, physical light. Se on aina vaan jossain läsnä ja se tietää kaiken koko ajan. Joka paikassa on niin kuin, vittu valvontakamera, mihin se pystyy häkkäytymään. Niin kuin. No niin. Sitten ne oli saanut kuulla, että se jälleen kerran avainkauppaa tehdään jälleen kerran. Sitten se oli se matkalla junassa Innsbruckiin, niin, tai mikä vittu se nyt olikaan. Ja sitten totta kai niiden pitää päästä sinne junaan sitten ja sinnehän parhaat miehet on ja naiset. Parhaat henkilöt lähtevät, eli tämä Grace ja sitten Tom Cruise. Mutta kuinka ollakaan? Oh no, vittu Tom Cruisen se naamakone, mikä on ollut, tiedätkö, millä pystyy valmistamaan niin kuin kenen tahansa näköisen naama ja sen kun vedät naaman päälle, niin saat niin kuin se henkilö. Se menee rikki. Se tulee vaan savu, että se voi saatana nyt vittu kärähti naamakone. No miten me päästään tänne junaan, että okei, sanotaan Grace, sä meet sinne junaan. Meet myymään sitä avainta ja minä hyppään junaan vauhdista sitten, että saadaan Tom Cruiselle tää suuri stuntti, joka oli siis semmonen niinku kohu. Joka näissä Mission Impossible-elokuvissa on aina tämmönen Tom Cruisen yksi suuri stuntti. Ja tässä elokuvassa se oli se, että okei, se ajaa mutskarilla sitten kohti sitä junaa. Ja sen piti, mistä sen piti hypätä? Mä en
Oliko se nyt silloin jostain juna-asemalta sitten piti hypätä, mutta se myöhästyy syystä tai toisesta siitä. Ja sitten Benji, auta, että niin nyt me tarvitaan vaihtoehtoinen hyppy sitten tänne. Ja okei, no mä katson tälle. Sitten Benji neuvoo puhelimessa, Tom Cruise kaahaa saatana 1100 motskarilla siinä ja oh shit. Sitten Benji sanoo, että no niin siitä hyppää. Ja sitten hei mitä vittua, tää on ainakin niin 3 kilometriä pudotusta, se on jossain vuoren päällä. Ja sitten no ei sen, sulla on kato laskuvarjo, niin hyppäät sieltä, kato, se suunnitelma on se, että se pöllii sen avaimen ja menee junan katolle ja vetää sen laskuvarjo, että se lentää sitten junasta pois. Niin kato, käytä sitä laskuvarjoa ja sitten niinku hyppää sen junan katolle. No Tom Cruise, okei, selvä. Kaaduttaa 1100, hyppää siitä saakelin kalliolta. Tulee tää suuri stuntti, missä Tom Cruise liitää siitä, pum, menee varjolla. Ja kyllä, juuri viimeisellä sekunnilla, kun oli jotain kauheita tapahtumia. Oliko joku ampumassa Gracea? Tässä siis samalla niin käydään läpi tätä kauppaa ja tällään. Tää on niin montaasinomaisesti tehty kohtaus. Niin se on ampumassa, niin eikö sieltä Tom Cruise paina niin junan ikkunasta läpitte siinä sitten? Ja sitten seuraa suuri loppukähy siellä sitten manoa, niin kuin siellä vähän niin kuin tylsäkin kähy. Ja okei, ennen kuin mennään siihen, niin puhutaan tästä suuresta stuntista, että sehän oli silleen tehty, että Tom Cruise oikeasti hyppäsi Motskarin kanssa niin kuin jostain vuoren rinteeltä tällä, mutta se on CG:nä tehty se, että siitä on poistettu se ramppi, että se on niin kuin saatu näyttää, että se on joku vuoren kieleke tällä ja no joo, ei siis varmasti tää on vaarallinen temppu, siis se on semmonen wingsuit, tiedätkö? Mä oon nähnyt niitä videoita, missä wingsuitilla lennetään, semmoista niinku vuoren rinnettä pitkiä. Varmaan Tom Cruise teki se, on ihan taatusti vaarallinen temppu kyllä, en mä vittu tekisi semmoista ikinä, mutta jotenkin tätä häiritsee tätä kohtausta silleen, että siis se olisi mun mielestä ihan sama, onko tää Tom Cruise, joka hyppää, ja niin onko se oikeasti hypännyt, koska tää on niin heavily, raskaasti niin tietokone käsitelty tää kohtaus, onko se jotain savua tai sumua lisätty päällä ja jotain tämmöistä, niin tää olisi ihan hyvin voitu tehdä jossain, jossain studiolla semmoinen tuulitunneli, niin kuin, ihan sama jos olisi siinä tehty. Ja varmaan ne lähikuvat ehkä on tehtykin siinä, että niin kuin, täytyy kyllä sanoa, että niin kuin, ehkä niin kuin mitään sanomattomin näistä Mission Impossible-tunteista. Jos minun pitäisi valita, niin mä en muista mikä se osa oli se, missä Tom Cruise roikkuu siitä rahtikoneen siitä ovesta, tiedätkö, kun se nousee. Ja se on oikeasti kuvattu. Se on tosi hurjan näköinen setti, niin siitä mä ehkä tykkään eniten, mutta tää ei ollut kyllä mun mielestä mikään erikoinen sitten. Mutta joo, sitten oli tosiaan tosi pitkä, niin tosta piti vielä mainita siinä, kun Gabriel on siellä junassa, niin se avataan se, siis se tuli jollain laatikolla sinne junaan, koska Gabriel nukkuu semmoitteessa cybersarkofagissa. Eli siis se on semmoinen laatikko, mihin sä meet nukkuun kuten Dracula ja siellä on joku tämmöisen virtuaalilaitteet, miten entity pystyy suoraan kytkeytymään niin kuin se aivoon. Niin kuin mä otan, jaaha. Nyt ollaan kyllä ihan selkeästi niin kuin science fictionin puolella, että tää ei ole enää kyllä niin kuin enää agenttijännäri, että tää on jotain jo niin kuin vittu, tää on Star Trek, tää on vittu Star Warsia ja Star Trekia, että niin kuin Matrixia, että mutta mä oletan näin, että tämä kaikki tapahtuu jossain lähitulevaisuudessa, että ei tää niinku sijoitu ollenkaan nykyaikaan kyllä tää elokuva, mä vähän veikkaan kyllä joo, mutta se mä nauroin ääneen, että se nukkuu kuin Dracula siellä sisällä niinku, mä otan voi vittu, ei jumalauta mikään, siis tää on joku Terminaattori varmaan tää Gabriel. Sitten tuli suuri tappelu siellä junan katolla ja se ei ole kyllä oikeasti tehty. Ja mikähän, onko se tosiaan niin, että Itävallassa oikeasti vai missä nyt olikaan, niin siellä oikeasti vielä käytetään höyryvetureita. Se on höyryveturi, joo mä tajuan, se on niin kuin filmauksellinen kyllä, mutta niin kuin siellä ihan oikein semmoinen höyryveturi, siellä on 2 äijää ja toinen lappaa niin kuin hiiliä sinne. Niin kuin. Mä veikkaan, että joku EU olisi sanonut jo niin, että hei, nyt lopettakaa tää höyryvettureiden käyttö, että tää on niinku, ei tää ei ole osa niinku tämmöistä vihreätä siirtymää sitten, mutta jo. Anyway, ne on siellä satanan junan katolla tappelemassa Gabrielin kanssa ja sitten paskaa puhuu siellä samalla, vitu mulkku saatana, anna tänne se vitun avaa, haista se vittu satana runkkari perkele. Ja sitten Gabriel on sillä se ottaako se avaimen just, eikö se pölli sen avaimen taskusta ja Gabriel sitä, I win, ja sitten se on se, hyppää sellainen Alien 3, hyppää junasta tällainen niin 100 sekunnille, koska Entity oli suunnitellut tämän etukäteen, niin just joku semmoinen random
tai siis se on varmaan joku Entityn pestaama niin rekkakuski, niin se hyppää sieltä junan katolta ja pum, laskeutuu sen pehmusteeseen ja se on se haista vittu Ethan Hunt. Ja sitten Ethan Hunt sanoo, haista sä vittu, kato se avain on täällä vitun mulkku. Sitten Gabriel, no! Ja sitten tietysti juna paiskautuu, veturi lentää siitä, kun silta räjähtää. Se oli joku suunnitelma siinä, että Entity oli laskenut sillä että Tom Cruise jää siihen, että se räjäyttää sen sillan, että kaikki kuolee. No. Okei, silta räjähtää ja se veturi lentää siihen ja sitten ne roikkuu siitä Tom Cruisen kanssa sieltä. No. Roikkuu sieltä ja tää oli ihan selvästi niin kuin green screenillä tehty ja tää oli vähän se. Ja siis tässä kohtaa, siis mä huomasin, että mä oon tosi pitkästynyt tähän. Tää kestää ihan liian kauan. Siis nämä molemmat elokuvat, niin oliko nämä melkein 3 tuntisia molemmat sitten, että joo, 2 tuntia 50 minuuttia on tämä ensimmäinen ja sitten 2 tuntia 43 minuuttia. Okei, oli näissä pitkät lopputekstit, mutta niin kuin aivan liian pitkä elokuva. Siis tämä olisi voinut olla yksi ihan paska elokuva. Että yksi ihan paska elokuva, josta taas karsittu, mutta nyt se on vaan 2 paskaa elokuvaa kyllä. Loppu hyvin, kaikki hyvin. Seikkailu jatkuu, koska nyt Tom Cruisella, Ethan Huntilla on molemmat nämä avaimet ja nyt sitten vaan pitää löytää tämä Gabriel, koska se on ainoa kusimulkku, joka tietää, missä tämä lukko on, mihin nämä avaimet sitten käyvät sitten jo. Eeppinen tämmönen, epilogi tulee, että matka jatkuu, a lonely crusader in a dangerous world, in a world of entity. Niin vähän siihen tyyliin, se tapahtuu monta asiaa. Grace pestataan sitten tänne aidosti tähän MI4 ja se sanoo, että Ethan sanoi, että teille on minulle käyttöä, ja se sanoo sille Kittridgeille ja tällä. Lopu jo, oikeasti, come on, loppu. Ja kyllä se loppui siinä sitten. Ja sitten päästiin 2 vuotta sitten näkemään tämä huippujännittävä päätösosa, jonka myös ohjasi Christopher McQuarrie. Ja kesällä 2025 käytiin se katsomassa ja voi pojat, tämä oli kyllä todellakin tämmöinen hengästyttävän huono kokemus kyllä. No niin, koko maailma on nyt sitten vaatassa. Meinaan Entity on riehunut varmaan, ei tässä sanota kauan kun tässä on aikaa mennyt, mutta kaikki on Entityn vallassa. Entity teittää fake news ja koko ajan vittu uutiset puhuu vittu Tapan mummosta ja Tapa vittu äites tällä. Ja kaikki on vittu riehuu kadulla tällä Entity ja kohta loppu tulee, koska Entityllä on suunnitelma. Se haluaa häkkeröidä kaikkien ydinasevaltioiden ydinaseet ja ilmeisesti sitten räjäyttää koko maailman sitten tuusan nuuskaksi. Tässä päästään tähän ydinsotaan kyllä jo. Ydinsota uhkaa kyllä jo. Tosiaan Entityn lähdekoodi on edelleen se, mikä tarvitaan sitten sen kesyttämiseksi sitten. Ja sittenhän siihen tarvitaan tämä White Ghost muija, joka siis edellisessä osassa Tom Cruise jätti eloon, kun se hakkasi sen siellä Venetsiassa. Nyt se on pidätettynä ja se on siellä, onko se Lontoossa, en mä tiedä, se oli Itävallassa vankilassa ja sinnehän Ethan Hunt painaa sitten ton Benchin kanssa, ne on naamiot päässä, tulee sen vankilaan, hakkaa ne vartijat tälleen, pelastaa sitten tämän White Ghostin, joka siis on tää nainen, kenen nimeen, mä en muista kuka se näyttelijä oli. Ja se sitten lyöttäytyy niiden seuraan, koska siinä junakohtauksessa mä en muistanut tai jaksanut edes mainita sen, mutta se vähän niin kuin se Gabriel yritti tappaa sen, mutta nyt se on sitten vannoa kostoa Gabriel, se satana mulkkupersen. Satana, kun mä saan sen kiinni, niin tappaan sen satana. Niin. Sitten aletaankin retkonnaamaan oikein huolella, nimittäin käy ilmi niin, että se oli oikeasti suomennettu digitaalinen lieju. Aha, holy shitballs. Digitaalinen lieju osassa Mission Impossible 3, niin kuin se Tom Cruise varasti sen viruksen sieltä jostain laboratoriosta, se oli sellaista digitaalista möniä, niin se oli itse asiassa Entityn lähdekoodi, joka se varasti. Ja näin ollen Tom Cruise on syyllinen koko maailman tuhoutumiseen, jos ei hän nyt onnistu tässä viimeisessä tehtävässä sitten. Ja kyllä nyt selvästikin asetettiin panokset entistä kovemmaksi, kyllä nytten kyllä. Joo, sitten ei vittu.
Se sukellusvene Sevastopol, se upposi sinne Beringin mereen. Tosiaan mä en tiedä minkälainen se jääpeite siellä on, mutta joku jäälauttojen alla se oli. Ja ne jokut inuitit oli löytänyt tämän avaimet sieltä sitten niistä venäläisistä merimiehistä ja sieltä ne oli sitten niin kuin päässyt leviää sitten niin kuin salaisten palveluiden niin kuin sellainen wanted listalle sitten. Joita... Joo. Mistä ne tiesi, että ne on niin kuin minkään arvoisia? Ne näytti vaan niin okei, tää on joku koru. No kai ne on ajatellut, että okei, no mä pistän tämän, tää on hieno koru tällainen. Tom Cruise esitti, Gabriel tuli sinne ja sanoi, että joo, anna ne vitu avaimet tänne senkin mulkkuun, kun pöllit saatana kusetit, sanoi, haista sä vittu. Ja mulla on tää syanidikapseli, sillä on koko ajan ollut syanidikapseli hampaassa mukana ja sitten puree sen sillä okei, mä kuolen tällä. Ja sitten se yritetään elvyttää, mutta se kusettikin. Ilmeisesti se oli feikki syanidikapseli, mikä sillä on suussa ja seuraa tappelukohtaus siinä sitten, mutta Gabriel pakenee ja tietysti Grace oli siinä ja sitä en mä ikinä antanut sille mitään tapahtuvan, koska meillä on tehtävä suoritettava tässä ja täytyy saada tää Gabrielin mulkvisti kiinni ja lisäksi meidän täytyy päästä sinne Sevastopolille saakeli. Sitten Tom Cruise myös löytää sieltä jostain, se oli joku kellari, niin siellä oli myös, tässä mennään, mä nyt ohitan vähän tässä, mä en oikeasti muista miten tää tapahtui, meni yhtäkkiä, mutta ei se ole pelkästään mun vika, tää on tosi nopea temponen ja siis tosi tämmönen silppunen tää tarinankerronta ja siis tosi epäuskottava, okei, sanotaan näin, että okei, toinen levy tästä on kateissa ja sitten mä käyn, okei vittu mä hankin sen, sitten mä kävelen tästä ruudusta ulos, mä oon jossain, tiedätkö, niin kuin viidakossa, tässähän se on, se tipahtaa joltain apinalta. Niin kuin, siis tällainen tässä tapahtuu. Ja sitten mä kävelen tähän niin kuin. Joo. Entity lähettää Tom Cruiselle tiedot, että haha vittu, mä tapan Lutherin, joka on sitten Lontoossa kehittelemässä sitten jotain tätä Entity-loukkua tällä ja sitten tulee taas kohtaus, missä Tom Cruise juoksee London Bridgelle. Hey, Luther, I'm coming for you! Sitten käy ilmi, että siellä on semmoinen atomipommi on siellä. 6 megatonnin ydinpommi on viety sinne, että Tom Cruise voi valita toisen, joko purkaa ydinpommin tai pelastaa Lutherin. 6 megatonnin ydinpommi. Mä en tiedä, miten tämä Gabriel on tuonut sen Lontooseen. Niin siis tää on iso laite. Siis tää on varmaan niin kuin, tiedätkö, ison peräkärryn kokonaan. No ei se tässä niin iso, mutta oikeassa elämässä olisi. Niin kuin, ja painaa varmasti monta tonnia. Että jotenkin se on saanut sen tullista läpi. Että mikä sulla on? Se on tuo leikki lastenleluja. Joo, ei muuta kuin maahan sitten sisään vaan. Että siellä se ydinpommi on ja sitten Gabriel vähän, tai toi Luther vähän niin kuin uhraa itteensä siinä sitten, kun se on rakentanut sen Entity. Niin, tässä on vielä luki, että Luther on rakentanut 300 gigatavun kovalevyn, 300 teratavun kovalevy. Siellä jollain kolvilla ja jollain muttereilla, niin se on rakentanut semmoisen. Ei ole mikään turha jätkä kyllä tää Luther kyllä. Niin kato, siellä kovalevyssä oli tämä niin sanottu myrkkypilleri, että se on niinku semmoinen, millä pystyy tämän hävittämään tämän Entityn koko ajan. Ja se piti viedä sinne Podkovaan ja siihen tarvitaan niitä avaimia. Tää on niinku just tätä niinku pelkkää loputonta McGuffinia, että tässä niinku katsoja alkaa huutaa armoa niinku oikeesti. Tässä on niin paljon näitä niinku esineitä, minkä perässä juostaa ja tapahtumia, mitä tapahtuu sen eteen ja henkilöitä, jotka yrittää tehdä samaa kyllä. Joo, se oli hyvä, kun noi puhui noin. Mä nauroin ääneen taas, että siellä niin, Angela Bassett näyttelee tässä Yhdysvaltain presidentti, jolle tulee kivulias valinta sitten. Että se oli sillä, että ei vittu. Niillä on semmoinen kartta siellä Pentagonissa, että niin kuin, nyt on Pakistan on häkkeröity, niiden ydinaseet on ilmeisesti Entity hallussa. Intia kohta tipahtaa Entity haltuun, että oi saatana, että sit kun ne saa just meidänkin ydinaseet haltuun, että tää on niinku se viimeinen häkkeröitävä kohde, että sit kun se on kokonaan Entity hallussa, niin sit se laukaisee kaikki aseet kyllä. Niin sitten joku sanoo, että kukas tää, kun se kysyy tää presidentti sitten, että kukas tää on tää Ethan Hawke, niin sitten se on, this is the man. Ja sitten toinen jatkaa, who broke into the CIA vaults. Just tämmönen taas tupuhupu
Hawke-dialogi tulee siinä. Se on niin vitun kova jätkä. Sitä mä unin sanoa, että tämä elokuva alkaa just semmoista vitun egorunkkauksella, missä Ethan Hawke, the best man ever, niin kuin kerrotaan niin kuin edellisistä osista, mitä Ethan Hawke on tehnyt. Ja siis mä oon ihan varma, että Tom Cruise on niitä, joo vittu. Leikakkaa siihen sillä lailla, että tehkää, mutta vittu mä oon maailman kovin jätkä. Mä oon niin vitun kova jätkä, että mä pieksen paskat perseestä ulos kaikilta tahansa jätkiltä. Tässä ei ole mitään epäselvyyttä, että etteikö Ethan Hawke Hunt olisi maailman kovin jätkä ja sillä ei niin minkäännäköisiä heikkouksia, ei yhtään minkäännäköisiä heikkouksia. Jos tiedätte käsitteen, mikä on Mary Sue, niin todellakin tää on niinku Mike Sue kyllä tää Ethan Hawke. Kukaan ei voi pysäyttää millään kyllä tätä miestä. Joo, sitten mun pakko ottaa tässä oispa kalja. Presidentti antaa sitten Tom Cruiselle, että no niin, otappa siitä lentotukialus ja menkää sinne Barentsin merelle ja sitten teidän toinen tiimi menee sen. Tää oli ihan järjettömän täyteen ahdettu tää ekspositiovaihe. Okei, mä yritän selittää. Varmaan puolekkaan asiat, mitä mä tässä selitän, niin ei niinku tee mitään järkeä. Ja mä voin vakuuttaa, että se ei ole yhtään se helpompaa, kun sä leffaakin katselet. Okei, get this. Tom Cruise saa haltuunsa, tai siis saa käytettäväkseen Yhdysvaltain lentotukialuksen, on se George W. Bush vai mikä se oli, niin että mene sinne Barentsin merelle. Samaan aikaan Benji, Luther ja sitten tämä Grace, niin menee sitten tämmöiselle kuin Sosus-asemalle, joka on sitten 12 vuotta sitten vastaanottanut tämän Sevastopolin hätäkoodin. Ja siellä pystytään nimeämään niin kuin just 10 metrin tarkkuudelta, missä tämä hylky on siellä meren pohjassa. Jotenkin näin. Eli tässä tämä niinku hirveän sekavasti tämä selittää niinku ristiin, tässä leikataan, ne puhuu tällä ja tulee vähän käsitys, että onko ne niinku samassa huoneessa, miten ne puhuu tällä. Tom Cruise puhuu sille lentotukialuksen kapteenille ja sitten Benji ja Luther, Lutheri on muuten kuollut tässä vaiheessa, Benji puhuu sille tolle Graceille siellä lentokoneessa, ja se on tällainen, joo. Okei. Lentotukialus menee se tää jumalauta kun on vaarallista, tää on satana ryssiä joka puolella, satana ryssien näitä taistelualuksia on joka puolella, koska en mä tiedä, ne on varmaan 12 vuotta etsinyt sitä Sevastopolia tuloksetta. Niin, sitten ei saakene, nyt meidän on pakko lähteä vittuun täältä, koska se venäläisten se joku alus on tulossa lähemmäksi ja sitten Tom Cruise, että ei, antakaa mulle helikopteri, vai menikö se toisinpäin, että ne lentää helikopterista, että ei, nyt täytyy abort, koska niin, siis Ethan Huntin piti niin kun mennä, tai se hypätä sieltä helikopterista, jotta se pääsee kohtauspaikalle amerikkalaisen ydinsukellusveneen kanssa, joka sit vie sen sinne merenpohjaan Sevastopolille. No okei, tää sanoo helikopterikuskilta, että nyt on pakko kääntyä, abort, ja Tom Cruise sanoo, fuck this shit man, se juoksee sieltä luukusta, hyppää niinku ilman mitään tarvikkeita tai mikä, hyppää sieltä helikopterista suoraan sinne mereen ja se on sitä, oh no, hirveitä 5 metrin aaltoja tällä, oh shit, niinku, mitä nyt täytyy keksiä jotain, että pitäisikö mun sukeltaa vaikka sen Sevastopolille, mutta onneksi sieltä tulee sammakkomiehiä sitten, antaa sähköä ton kaulaan Tom Cruise ja sitten lähtee tajukankaalla ja sitten me leikataan siellä lämpimässä sukellusveneessä, että hyvä, että me satuttiin just uiskentelee siinä kohdassa, koska niin kun, muuten olisi voinut käydä huonosti, niin hei, mä en tiedä, tiedätkö niin kun, kuinka tai minkälainen tommonen duuni on, kun sä sukeltajat, tämmönen meripelastussukeltaja. Mutta mä veikkaisin, että tuommoisessa aallokossa, niin sä voisit olla varmaan 5 metrin päässä, sä silti näkisi sitä toista, koska tää on niin rajua merenkäyntiä. Mutta onneksi sattui niin onnekkaasti, että ne oli siinä just teiserin kanssa. Ja tää jos se antaa teiserillä, niin se on näin kätevä tapa leikata tätä tarinaa, niin kun, tiedätkö, sillä lailla, että ei tarvitse selittää sitä, hei, come with me, okay, here. Niin ei tarvitse selittää, että miten se sukellusvene on siinä ja miten ne avaa sen luukun, vaan Tom Cruisella lähtee tajuun ja sitten se herää sieltä sukellusveneeltä. Kätevästi selitetty. Ja tää on niin täynnä convenience, että tällä, että
mä rupesin miettimään, että kukaan ei ikinä syö mitään näissä elokuvissa. Ne ei ikinä rauhoitu, ne ei ikinä lepää. Ne on koko ajan hirveä kiire paikasta toiseen. Tom Cruise juoksee koko ajan paikasta toiseen. Okei, mä ymmärrän, että siinä varmaan oli vähän aikaa rauhoittua, kun ne lentää sen lentokoneelta. Sitä ei tarvitse näyttää tietysti. Mutta olisi hauska nähdä just sieltä, hei Benji, auto, mulla on kännykästä akku lopussa. Oh shit, onko sulla USB, onko sulla toi laturi mukana? No ei todellakaan. Okei, mä etin sulle lähimmän matkapuhelinliikkeen, niin mene sinne ja tekeydy myyjäksi pöllissä sieltä tai jotain. Okei. Benji, auta mua. Okei, missä sä oot? Onko sä vielä siellä pommilla tykönä, että mä annan sulle ohjeet, miten se puretaan? Ei, vittu, mulla oli pakko tulla tähän paskapöntölle. Mä istun tässä pönteellä, mä oon julkisessa vessassa. Tiedätkö mitä, siis oikeesti, mä oon hirveä ummetus. Mä oon juossut, mä oon 8 päivää viimeksi, kun kävin viimeksi paskalla. Mä koko ajan juoksen paikasta toiseen, hirveä stressi, vittu, suoli ei toimi ollenkaan, mutta mulla tuntuu, että vittu, mun perse räjähtää, vittu, maha paisuu, saatana. Tuntuu, että jollain on puukko mun mahassa. Sitten Benji, okei, Benji, okei, Ethan, kuuntele mua. No niin, juo vettä. Onko sä juonut vettä? No missä vitun ajassa mä oon juonut vettä? Mä juoksentelen koko ajan. Okei, mene juomaan vettä ja se menee siihen Hannan. Okei, nyt mä oon juonut vettä. Tuleeko mitään? Okei, hiero alavatsa. Okei, mä hieron alavatsa. Ei mitään. Okei, you gotta go in, Ethan. You gotta go in. What do you mean? Gotta go in. Stick your finger in. Ala kaivaa. Sitten, Benji, en mä voi tehdä sitä. You gotta. Ja sitten, ja sitten, tämmöisiä niin alkaa miettiä kyllä. Niin siis, esimerkiksi tää just tää sosusasema, tää oli niin hevon paskaa kyllä, niin siis tää ekspositio. Ja sit kun Benji, Grace ja sitten toi mä en muista kuka se kolmas, jotain muita siinä oli, niin ne saapuu sinne Sosuts-asemalle. Siellä on semmoinen ukkeli ja sen vaimo sitten semmoinen joku inuitti, semmoinen intiaani, niin ne on siellä sitten viettelee rauhallista elämää ja näin. Ja käy ilmi, että tää Sosus-aseman radioukko, niin se on se sama äijä, mikä oli siinä Mission Impossible 1, ihan 96 vuoden elokuvassa. Se on se sama äijä, mikä oli CIA Vaultissa hommissa, kun ruiskutettiin sitä jotain ummetuslääkettä siihen ja se joutui menemään paskalle. Niin. Se on se sama äijä ja se ilmeisesti sai kenkää sitten, tai alennettiin sitten ja tämmöiseen niin kuin radioasemalle sitten jokin keskelle hevon vittua. Niin. Sen takia, niin kuin, vähän niin kuin Tom Cruisen takia joutui sinne sitten, mutta niin kuin, okei, jos puhutaan niin kuin tosi epätoivoisesta fanservicestä, niin ei ainakaan mulla tullut mieleen, että ei vitsi, että kukahan olisi semmoinen hahmo, mitä mä haluaisin nähdä näistä vanhoista Mission Impossiblesta. Hei, se äijä, joka oli 2 minuuttia siinä kohtauksessa, kun se oli sen agentti FBI Holvin vai CIA Holvin se vartija siinä, kun Tom Cruise kävi pölliin sen jonkun, mä en tiedä, joku disketin sieltä. Mä haluan nähdä sen. Se oli se äijä, mä en nyt muista sen hahmon nimeä enkä sen näyttelijän nimeä, mutta kuitenkin se on se sama äijä ja se käy ilmi siinä. Ja sitten siinä samaan aikaan sinne saapuu venäläisiä sotilaita. Okay, give me the disket. Joo, kun ilmeisesti se on, 12 vuotta sitten se on niin kuin nauhoitettu, että mihin se upposi. Ja ne on niillä jollain vanhoilla lerpuilla siellä, tiedätkö. Ja sitten, ei meillä ole diskettiasemaa. Ja sitten Benji sanoi, että hei, sä rakenna meille diskettiasema, you have 10 minutes. Mä otan kolvin nytten käyttöön. Onko sulla jotain muttereita? Niin tämä ei ole mahdollista. Siis mua ei kiinnosta kuinka helvetin kätevä äijä se. Mä en usko, että kukaan pystyisi rakentamaan diskettiaseman, mutta tähän sen luotetaan. Joskin ei se nyt ihan siihen mene. Käy ilmi, että tämä äijä, sillä oli ne toiset tiedot jotenkin, sekin oli vähän niin pelas 2 kortilla siinä sitten tämä Mission Impossible 1 äijä ja se seuraa ammuskelukohtaa, se talo räjähtää ja sitten ne saa ne vituisen vastapuolin koordinaatit ja näin. Ja sitten Grace ja sitten se inuitti muija, ne lähtee matkaan. Mihin ne muut jäi muuta? Mihinkähän se Benji jäi? Sitten se toinen jäi. Ne vaan jäi sinne, että lähetetään nämä naiset koiravankkureilla sinne keskelle jotain jäätikköä. Niin, anteeksi, Tämä olisi vaikea tehtävä niin kuin tuossa Näsijärven jäällä.
kelle tahansa niin kuin todella vaikea tehtävä. Niin kuin, tiedätkö sä, pinpointata joku äijä, joka on siellä niin kuin veden alla, tiedätkö, monen 100 metrin syvyydessä, että tossa se on, tuolta se tulee. Ja sitten niin kuin leikata jollain, tiedätkö sä, poralla se joku saha, millä se leikkaa sen jää. Niinku, tällä pääsisi jo niinku, Guinnessin ennätyskirjaan, jos näin tapahtuisi tuossa vitun, missä olisi joku 50 äijää valvomassa, että tämä temppu onnistuu. Mutta okei, siellä on vaan 2 muijaa ja Tom Cruise on siellä veden alla sitten. Niin jo. Okei. Itse asiassa tässä tulee filmin mun mielestä paras kohtaus, eli mä en edes kertonut sitä, mutta totta kai se Tom Cruise treenaa siellä sukellusveneessä sitten jotain, se juoksee siellä ja sitten siellä oli semmonen joku entity riivaama äijä, sain petturi ja tuli tappelukohtaus ja sitten ne niinku, okei, me lähetetään sut torpedoputkesta sitten, että sukella sinne Sevastopolille ja hyvää matkaa sitten. Siis okei. Mä en tiedä kuinka syvällä tää Sevastopol on, mutta sanotaan näin, että okei, se on vaikka 100 metrin syvyydessä, sovitaan näin, koska niin kun, ei se muuten varmaan ole niin kun mitään mahdollista. Mutta itse asiassa tässä tulee filmin paras kohtaus oikeastaan. Tää on hyvin tehty ja tää on niin kun ainoa kohtaus, ensimmäinen kohtaus, missä niin kun yritetään rakentaa tunnelmaa ja tästä mä oon ihan vilpittömästi nytkin kun uudestaan katsoo, niin mä olin että hei, I like it, I like this, että tää on niin kun jännittävästi tehty. Okei, Tom Cruise sukeltaa sinne ja avaa luukut tällä. Tässä ei mikään kiire mihinkään. Niin kuin tunnelmaikas musiikki soi, tai ambienssi soi siinä. Ja no sitä mä en kyllä oikein tajua, että jos se sukellusvene on ollut 12 vuotta siellä pinnan alla, siellä on silti ilmataskuja. Ja siellä on niin kuin valokkin päällä. Okei, se on ydinkäyttöinen alus kyllä, mutta se sai kuitenkin torpedosta osuman, että eikö se pääsisi vettä sisään ja se on kuitenkin puoliksi vettä, niin kai ne sähkölaitteet hajoisi ja varsinkin 12 vuotta, mutta okei, fine. No, Tom Cruise käyttää tätä vitua mainta ja se saa sen potkovaan sieltä ja sitten se alkaa vyöryyn, totta kai just nyt se alkaa vyöryyn sitten tää Sevastopol sinne todella syvälle sitten, se kierii se alussa. Ei se mitään, tää on hyvä action kohta. Tomppa on se, oh shit, pyörii siellä niiden torpeidoiden seassa ja sit se pakenee. En mä muista, oliko se torpeidoluukku, mistä se lähetettiin sen, mutta tässä se joutuu käyttämään sitä torpeidoluukkua ja koska se on liian pieni, niin se joutuu jättämään kaikki ne gearit, jopa niinku happinaamarin siihen ja se sukeltaa sieltä sitten. Se jää vielä niin kuin se jännitystä pitkitään, koska se hihna, missä se sakelin potkova on kiinni, se jää johonkin sukellusveneen siihen jalakseen kiinni tai siihen johonkin evään kiinni ja se Tom Cruise menee syvemmälle, mutta kyllä se pääsee. Vai oliko se happilaite? Se joutuu irrottamaan silloin se happilaitteen ja sit se pääsee sieltä uimaan ilman mitään happilaitteita, ilman mitään sukellusvarusteita, ilman mitään. Se pääsee sukeltaan se joku, en mä tiedä, 100 metriä, 200 metriä, 500 kilometriä, en mä tiedä, se on ihan sama, koska Tom Cruise, se on maailman kovin jätkä ja se hakkaa paskat pihalle kenestä tahansa, myös syvyyksistä. Sitä ei haittaa tämmönen sukeltajan tauti, ei tollakaan, koska Grace, se sattuu just olemaan siinä jään päälle, se vetää sillä jollain jääleikkurilla siitä, ei jumalauta, tästä tulee varmasti enemmän kuin tunnin mittainen video. Grace leikkaa sen jään siitä ja kuinka ai niin, ei, kun tässäkään ei tarvitse näyttää sitä, koska niin kuin Tom Cruise, oh my god, I'm dying. Taju lähtee ja se pyörtyy sinne ja se jää kelluun siihen, tiedätkö, jään siihen pohjaan sinne. Mutta sitten leikataan siihen, kun huomaa, että se sen unelmissa tulee sieltä Grace, kuin merenneitä sukeltaa sen sieltä, antaa kielisuudelmaa. Mutta käykin niin, että Grace on pelastanut sen sieltä ja vienyt sen siihen. Niillä oli mukana semmonen superpainekammia. Kuinka oli? How convenient. Että jotenkin sillä, kun mies pistetään semmoisen sisään, niin se pystyy jotenkin, en mä tiedä, parantamaan hetkessä tämmöisen niin kuin sukeltajan taudin. Okei. Jälleen kerran Star Trek-laite tulevaisuudesta tullut siihen, mutta kaikki hyvin. Niillä on nyt siis se laite, potkova, ja sitten niillä on tämä Lutherin tämä entiteetti ansa, jossa on tämä myrkkypilleri. Niin se sanotaan myrkkypilleriksi tämä 300 teratavun kovalevy. Ja nyt sitten
Ei vitsi. Nyt sitten vielä tämä menee vielä hullummaksi tämä. Tämä muuten pitää sanoa ensin tästä, että tämä sukellusvenekohtaus, kuten kaikki molempien elokuvien nämä isot toimintakohtaukset, ne on, huomaa, että se kuvasuhde vaihtuu siinä sellainen niin kuin koko ruudun widescreen-kuvan kokoisessa. Ne on kuvattu imaksina. Jos siis joku ihmettelee sieltä, minkähän takia se välillä laajenee se kuva, niin ne isot toimintajutut on imaksina. Joo, sitten tulee viesti. Ei vitsi, Yhdysvallan presidenttiä Angela Bassettia jumalauta sitä painostetaan, tämä Madam President. Nyt kannattaa heti laukaista ydinaseet, koska niin kun kohta Venäjäkin on hakkeroitu ja niillä on täydelliset valtuudet niin kun, tiedätkö, ydinaseiden hallitsemiseen. Ja sitten siellä tuli vielä huolestuttava viesti, että entiteetti tankkaa ydinaseet. Miten? Miten se tankkaa ydinaseet? Siis okei, jos ne on vielä semmoisia ohjuksia, mikä vittu ne tarvii tankata, niin ne on vanhoja. Ne on vittu varmaan rakennettu niinku 60-70-luvulla. Ja onko Entity oikeasti jotain robotteja siinä vai miten se tankkaa niitä? Ja siis näin se homma toimii, että niinku, ei vittu mikään ydinase varmaan se ei voi laukata tuolla automaattisesti. Se on aina se, niinku ne kaksi ihmistä, jotka kääntää sitä, tiedätkö, avainta. Niin kuin ihan joka maassa, tiedätkö, estää juuri tämmöisen toiminnan. Niin kuin. Ja se menee niin, että ne saa sen emergency action messagein ja sitten ne validoi sen, onko tämä oikea, tämä ei ole harjoitus, tämä on oikea viesti. Ja pienintäkään epäilystä olisi, että joku saattaisi väärentää näitä, niin silloin ne lähettää viestiä, että okei, siirrytään toisenlaiseen käytäntöön siinä, että niin kun vaihdetaan näitä koodeja. Mutta okei, oletetaan nämä Entity on olettanut, niin kun ennakoinut tämänkin, mutta siitä huolimatta, niin eikö ne voisi niin lähettää radiolta, hei, älkää tehkö mitään, vaikka saisitte mitä viestejä tässä, koska meillä on tilanne päällä. Okei, 48 tuntia, älkää tehkö mitään oikeasti. Että saattaa olla tää niinku tosi compromise tää meidän järjestelmä, mutta joku kuitenkin menee jo tankkaan niitä ohjuksia sitten. Mä olisin halunnut nähdä, tiedätkö, siellä joku tämmönen semmonen R2-D2 näköinen, tiedätkö, robotti, missä on vielä semmonen, tiedätkö, duunarihattu olisi päässä ja siellä lukisi Entity, niin se missä pistää ohjukseen vähän löpöä. Mä olisin halunnut nähdä sen kohtauksen kyllä. Okei. Ai niin joo, siis yksi ihan sikatyhmä asia unohtui kokonaan sanoa tuossa, kun pitkää video nauhoitin. Mä sammutin kaikki valot ja kaikki pistin jo kameran pois tällaista. Mutta ai niin, tää asia. Tää on pakko pistää uudestaan kameran rekille. Tää on pakko mainita. Siis ihan sikatyhmä juttu tässä on se, kun tiedetään, että Entity väärentää kaikkea digitaalista tietoa, niin miten nämä ratkaisee sitten ne hommat? No kopioimalla. Siis siellä on oikeasti ihmisiä, jotka kirjoittaa kirjoituskoneella niin kun, tiedätkö, kaikkea tietoa talteen jokin Pentagonin järjestelmistä tällä. Siellä on niin kuin tuhansia ihmisiä töissä, mikä kirjoittaa kirjoituskoneella ja sitten niillä on semmoinen toisen maailmansodan aikana ja semmoinen, tiedätkö, kartta, missä ne siirtelee jotain tällainen. Niin, okei, jos kerta näin on, niin eikö ne voi vaan soittaa, että hei, dude, me lähetetään teille vaikka postia sitten sinne ydinasekeskukselle, että kaikki vaara on ohi, mutta sitä ennen älkää kuunnelko mitään ohjeita, mitä täältä tulee digitaalisesti. Mä vaikka soitan puhelimella, sovitaan vaikka sillain niin kuin, tiedätkö, suullisesti tää, että ABCD, joku tämmönen koodi. Sovitaan tämmönen. Niin jos kerta kaikki muu hoituu täällä analogisesti, mä en tajua, miten niin kuin, tää ydinaseuhka on sitten. Niin kuin, se on jotenkin semmoinen, mitä absoluuttisesti ei voi mitenkään muuten ratkaista, kuin laukaista kaikki ydinaseet ensin, ennen kuin toinen vastapuoli pystyy tekemään sen. No, käy ilmi. Benji, missä se on? Okei, nyt on semmonen MacGuffin sitten seuraavaksi, viimeinen MacGuffin. Okei, tuomionpäivän holvi on Kongossa. Kaikista maailman maista on valittu Kongo täksi paikaksi. Paikka, johon kaikki maailman tieto on tallennettu johonkin syvälle maan sisään. Kongo. Se on keskellä vuoristoa. Maailman tärkein paikka. Miksei se ole vaikka jossain, tiedätkö, suolakaivoksilla USAssa? Tai jossain niin kuin, vaikkapa Brysselissä, Brysselin lähettyvillä. Miksei se ole siellä? Ja joku armeija vartioi sitä. Ei, se on Kongossa. Siellä ketään vartioita. Siinä, joo, Holvin työ, siis siellä ketään vartioita niin kuin sanoin, niin kuin, koska se selitetään, että he tietävät mitä on tulossa. Okei, ketä siellä oli vartioina, miten ne tietää mitä on tulossa ja eikö tämä ole just niiden duunia olla vartioimassa sitä, että hei, ei tänne niin vaan tulla. Että niin kuin,
Vähän niin kuin mä olisin töissä, että hei, sulle tuli töitä. Sun pitäisi tehdä tää, mihin sä oot palkattu. No en mä sitä tee, mä lähden meneen, koska niin kuin, mä tiedän, että se on tulossa. Niin. Joo. Sitten siinä on taas... Ai niin, sanoinko hei, sitä mä ohitin vahingossa tämän. Tää oli siis uskomatonta paskaa. Siis joo, eli tää yksi mies tässä, mitä näyttelee se yksi äijä, mä en muista ikinä sen nimeä, se on ihan hyvä näyttelijä, se äijä, mikä oli tuossa Boardwalk Empiressä, niin se näyttelee tätä CIA-äijää, mikä on koko ajan Ethan Huntin perässä, niin se käy ilmi, että sen nimi on Jim Phelps. Se on omaksunut isänsä nimen, koska hänen isänsä oli Jim Phelps siitä ensimmäisestä Mission Impossible-elokuvasta. Ja hän haluaa, hän on niin kuin vannoo kostoa Tom Cruiselta, sit kun tää homma on ohi, niin jumalauta jätkä, meillä on kana kydittävänä, koska hänen mielestään, hänen isänsä oli vitu hieno mies, ja Tom Cruise tappoi hänet, koska Tom Cruise halusi olla päätähti, missä hän varmasti olisi oikeassa kyllä siinä, mutta niin kun, tosiaan tähän saatiin tämmönenkin retcon, niin tämä on täysin tarpeeton. Tän olisi voinut säästää muutama minuutti, ihan kokonaan jättää tämmöisen pois, mutta halutaan ilmeisesti tämmöinen ylimääräinen vielä hahmojännite siihen näiden kahden miehen välille sitten, joo. Joo, mutta sitten siellä lopussa suuri lopputaistelu tulee täällä sitten vihdoin. Tuomionpäivän holvi, joka on täysin jätetty tyhjille, siellä on tämä niinku datakeskus, missä on kaikki maailman tieto sitten jotenkin säilytty sitä varten, että jos tulee ydinsota. Niin sen takia Entitylle on tärkeää, että se pääsee sinne holviin, että se säilyy sitten, kun syttyy ydinsota. Niin vittu. Tämäkin on just tämmöinen vitun klisee, mitä aina kaikissa filmeissä on, että ikään kuin ydinaseella voisi tuhota, niin ihan fyysisesti tuhota koko maapallon pinnan. Ei lähellekään. Niin kuin sanotaan niitä, okei. Mitähän näitä ydinaseita olisi niin kuin nyt, en mä tiedä, 12 000 ydinasetta. Ja oletetaan, että nämä kaikki voitaisiin käyttää, mikä ei todellakaan ole mitenkään järkevästi mahdollista, koska suurin osa näistä on niin kuin, tiedätkö, sillain, niin kuin varastossa ja niin kuin tyyliin menossa purettavaksi. Mutta oletetaan, että nämä kaikki käytettäisiin, niin ei se yksinkertaisen räjähdysvoima ei edes niin kuin mätsäisi lähellekään suurinta tulivuorta, mikä on räjähtänyt, tiedätkö, niin kuin ihmiskunnankin elinaika, joku Krakataun tulivuori, niin siis se ei vaan yksinkertaisesti, siinä ei ruutia tarpeeksi niin sanotusti näissä kaikissa räjähteissä yhteensä. Niin miten se, Entityn tarvii olla siellä holvissa muiden tietojen kanssa, koska niin kuin, vittu, ilmeisesti koko maan pinta niin kuin tasottuu näistä ydinaseista. Niin kuin, ainakin näin mä luulen, että käsikirjoittajat varmaan niin kuin ajattelee, että joo, näin varmaan siinä käy, mutta niin kuin, mä en tiedä, niin kuin, siellä ensinnäkin Gabriel saapuu sinne holviin samaan aikaan. Ja sitten tämä Jim Phelps ja CIA-äijät, ne on tullut niin kuin, vähän niin kuin väijyttää sen saman paikan. Ja sitten Tom Cruise ja Benny ja muu porukka. Ai niin, se tuli kans mukaan tää ykkösosasta tää holvimies, se inuitti-vaimo. Ne tuli mukaan jostain syystä. Sanottiinko jotenkin hyvin etäisesti tarvittiin selittää tästä, miksi ne tulee mukaan. Ne vaan tumpaat mukaan, että okei, meidän talokin palo, niin mä en täällä mitään tehdä. Lähdetään teidän messiin, tiedätkö? Meistä on vitusti apua. No on niistä sen verran apua, että tulee dramaattinen kohtaus. Koska Gabriel oli tuonut 30 megatonnin ydinpommiin sinne luolaan, jotta varmasti voidaan olla varmoja siitä, että jotenkin se koko vitun, ja mä en tiedä, miksei edes toisen pommiin sinne, koska niin kuin, eikö Entity just halunnut sitä, että se on siellä turvassa siellä, vai se oli silloin, että se sai selville sen myrkkypillerin jutun, niin se halusi, että Gabriel lähettää sen vitun viestin sinne, jotenkin, ja se ydinpommi räjähtää. Mulla oli muistiinpano, mä tein muistiinpano, mä en siltikään pääse, mä en ymmärrä, mitä tässä tapahtui. Vittu Albert Einstein, jumalauta, se tutkisi näitä vuosikausia, näitä elokuvia, polttelisi piippuja ja kirjoittaisi, sekään ei saisi tätä niin kuin tolkkua tässä. 30 megatonnin ydinpommi. Tämä on toiseksi iso ydinpommi, mitä on ikinä maailmassa valmistettu. Tsar-bomba on iso, 50 tonnia. 50 megatonnia. Miten se on tuonut tämän? Tämä on ihan vitun iso laite, mutta tässä se on sellainen paketti. Tässä se on se peräkäydyn kokoinen, mutta siis se olisi oikeassa elämässä varmasti joku pienen pakettiauton kokoinen ainakin. Painaisi useita tonneja. Siis sä et mitenkään muuten voit roudata sitä paikan päälle kuin A. Junalla, B. Pommikoneella, hyvin raskaalla pommikoneella,
tai sitten ICBM ohi. Itse asiassa ei tämä edes mahtuisi ICBMään, niin siis tämä on liian raskas. Ainakin Tsar-bomba oli niin raskas, että se piti olla todella erikoisvalmisteinen, suunniteltu siihen tehtävään se pommikone, mistä se tiputettiin. Ja siinäkin oltiin vähän pelossa, että vitsit, kuoleekohan toi lentäjät siinä ja sitten tuhoutuuko se lentokone, mutta ei tuhoutunut. Mutta pointti on siinä, että tämä olisi niin kuin, mä en tiedä miten se on tuotu Kongoon ja tuntuu, että täällä Gabrielillä, niin kuin sillä on ydinpommeja vaan niin kuin, se on, no, mulla on ydinpommeja, mulla on megatonni, mulla on 2 megatonnia, mulla on 500 kilotonnisia, mulla on 30 megatonnisia. Minkälaisia sä haluat? Niin kuin, se on niin kuin se ydinpommimokuli varmasti kyllä tää. Mä en pääse tästä yli. Niin tää on just tätä niin tämmöistä Hollywood-kirjoittamista. Tää on niin helppo asia olisi tarkastaa, jos sä haluaisit olla realistinen. Tämä olisi helppo asia tarkastaa jostain Wikipediasta, mutta kun ei riitä. Tom Cruiselle ja Christopher McQuarrielle ei riitä, että se on niin pieni paukku. Pitää niin liioitella tosiaan näitä niin megatonnin yieldejä, siis semmoisia niin käsittämättömiin määriin. Tiedätkö? No, seuraa ammuskelukohtaus siellä sitten, niin kuin, missä Benji haavoittuu siinä sitten ja sitten se ydinpommi, niiden pitää purkaa se ydinpommi ja mennä sinne holviin. Se piti asettaa se Lutherin myrkkypilleri siihen laitteeseen ja jotenkin silloin, tiedätkö, niin kun samalla 100 sekunnilla, kun piip se valo syttyy palaa, että se entity on siirtynyt siihen, niin se pitää kiskasta ulos se. Ei vittu, mä en edes muista, mikä se sen Gabrielin messissä oli. Se oli joku laite, mikä piti käynnistää sieltä ulkoa, jotta se nappi, jotta sen jotenkin se entity saa tulla sinne, niin se piti painaa sitä nappia siellä niin ulkona sieltä holvista. Joku tämmönen ihan bullshit syy, jotta me saadaan nämä lopun action-kohtaukset kyllä. Mutta se pitää napata sieltä just samalla 100 sekunnilla ja siihen tarvitaan maailman paras taskuvaras, joka tietysti on Grace, joka on koko tämän ajan hengaillut siellä mukana kyllä ja käynyt varmaan paskalla viimeksi niin kuin 4 vuorokautta sitten. Joo. No, osa on siellä holvissa ja sitten, oi jumalauta, siellä, tää vielä sanoo siis, joo, Gabriel sanoi, että hei, mun täytyy olla kaukana tästä, kun tää pommi räjähtää. Mä toin varmuuden vuoksi 2 lentokonetta, että varmasti pääsen täältä pakenemaan. Nämä muut äijät varmaan olisivat, että joo, ei mitään hätää, me jäädään tänne kyllä. Sillä on 2 semmoista 1900-luvun alun semmoista lentotaso, semmoisia niinku pienkoneita, jostain niinku, ehkä just jostain 30-luvulta tämmöisiä. Ihan sinänsä visuaalisesti hieno. Ja nyt me päästään elokuvan toiseen oikeasti tosi hyvään kohtaan. Itse asiassa tämä on varmaan paras kohtaus, vielä parempi kuin se Sevastopol-sukelluskohtaus, mutta tulee sitten tämä spektaakkelimainen tämmöinen lentokoneiden takaa-ajo siellä sitten kaikissa kanjoneissa ja tällä. Se on oikeasti hienosti tehty. Tämä näyttää upealta kyllä ja vaarallisen näköisiä stuntteja on tässä ja Tom Cruisekin näyttäisi olevan oikeasti siellä lentokoneen kyydissä ja täytyy arvostaa kyllä miestä. Mies, joka on 60, no tätä tehdessä mitä 61-vuotias tai jotain semmoista, niin vaikka 60 nyt ainakin, niin vanha mies jaksaa heilua tollain niin vaarallisessa kohtauksessa ja että niin filmiyhtiö on vielä antanut sen tehdä, niin täytyy kyllä nostaa siitä hattua, en sitä kiistä. Ja ei mulla ole mitään niin kuin, Tom Cruise ei mitään vastaa. Siis, jos pois luetaan nyt varmaan siitä, että nämä oudot jutut skientologian parissa ja sitten se on outo käytös muutenkin siviilielämässä, niin sitä ei voi varmaankaan kukaan kiistää, etteikö se mies olisi tehnyt niin kuin mahtavan ja upean ja tämmöisen jäljen jättävän elokuvatähden uran. Ja varmasti tämä mies on niin kuin semmoinen työjuhta kyllä ja antanut monelle niin kuin hyvän startin, tiedätkö, uralla ja tiedätkö, niin kuin, varmasti silloin, kun sä oot hyvää pataa sen kanssa ja sä oot samassa leffassa ja te ymmärrätte toisiaan, niin se on varmaan ihan mukava kyllä, mutta niin, semmoinen pieni Tom Cruise juttu siitä, mitä mä oon sitä mieltä. Joo. Joo. No niin, Gabriel lähtee lentokoneella. Niin kuin, kaikista lentokoneista, tämä mies, joka pystyy oikeasti roudaan 30 megatonnin ydinpommin paikan päälle jokin luolaa, se on kaikista maailman lentokoneista ottanut sitten tämmöisen 2-tasolentokoneen. Niin kuin, vois kuvitella, että Gabriel olisi sanonut se, että hei, voiko sä entity hommata mulle, tiedätkö sä, Eikö niin, sen takia se oli se pommi, koska niillä meni sukset ristiin sen Entityn kanssa. Nyt mä muistan se, koska Entity yritti tappaa sitä, koska se halusikin, että Ethan Hunt hoitaa tämän homman kotiin. Jotenkin tällainen se oli. Niin
olisiko niinku sopinut joku vaikka hävittäjä tai joku semmoinen, koska tällä varmaan ei ole mitään rajoja, mitä se voi tehdä. Niin, mutta silti se on ottanut niinku 2-tason lentokone. Mutta mä voisin kuvitella, että se ei ole edes nopeudeltaan niin nopea, että se pystyisi oikeasti pakeneen tätä 30 megatonnin räjähdystä, koska siinä varmaan täydellinen tuhoalue olisi varmasti niinku joku, en mä tiedä. No luolassa räjäytettynä, niin en mä tiedä, sanotaan 10 kilometriä, sanotaan näin. Ja sitten varmaan siitä niin kuin paljon, siis 50 kilometriä sitä eteenpäin, niin jos sä oot varsinkin lentokoneessa, 2-tason lentokoneessa, niin mä veikkaan, että se niin kuin, kyllä niin kuin tiputtaisi sen koneen. Mutta ei jäädä takertumaan nyt enempää tähän ydinpommeihin ja 2-tason lentokoneisiin. Gabriel lentää. Ethan Hunt juoksee, ei sä tänään kun perseeseen sattuu, niin juoksee sieltä saatanan luolasta ja sitten se on toinen kanssa lentokone, se seuraa sitä. Niin mitäs mä oon kirjoittanut? Selviää pahasta autokollista pitämättä kättä hetkellä. Siis jos se lentokone lensi ja Tom Cruise makasi siinä maassa ja se otti kädellä kiinni sitä jalaksista. Paljalla käsillä kiinni. Ja sit se roikkuu siellä. Ja sit kuten Indiana Jones, se kiipee sieltä, vetää sitä äijää turpa ja pöllii sen lentokoneen. Ja sit tulee tää lentokoneiden taka-ajo. Ja se on aika hyvin tehty. Se on huimasti tehty kohtaus. Ja se päätyy sillä lailla, että lopulta Tom Cruise hyppää siihen toiseen lentokoneeseen. Ja sitten siellä ne tappelee sitten tällainen viimeistä tappelua siitä. Ja lentokone tippuu ja äijä tippuu sieltä. Ja Tom Cruise lentää sieltä laskuvarjon kanssa alas ja piip, se painaa sitä nappia. Piip, jotain tapahtuu. Mä en edes muista mihin se liittyy, mutta Grace nappaa sen juuri oikealla sekunnilla. Ja sitten se on se entity, se on kaapattu siihen nakeliin, siihen Lutherin tekemään 300 terätavun muistikorttiin tai kovalevyyn sitten. Jotenkin tällainen se oli siinä ja voi pojat, siinä kohtaa mä olin, että wow, tässä oli kyllä yritystä. Siis tää on niinku käsittämättömin toimintaelokuva viime vuosilta, mitä mä muistan. Siis jos puhutaan ihan vaan niinku käsikirjoituksen niinku tämmöisestä niinku don't give a fuck asenteesta, että niinku tässä ei vittu paljon järki paina. Okei, mä en todellakaan ole nähnyt niin kuin, tiedätkö, kaikkia lähivuosien toimintaelokuvia, enkä varsinkaan näitä Marvel-elokuvia, mutta jos ne on edes vähänkään niin kuin, näin hulluja, niin mä ihmettelisin kyllä. Tavallaan mä ihailen kyllä tätä suoritusta, että miten ylipäänsä Paramount on antanut niin kuin vihreätä valoa. Kyllä mä otan siis, Tom Cruiselle siinä on niin suuri vaikutusvalta, että se on saanut puhuttua tämän kyllä ja saanut varmaan rahoitusta hoidettua tällä. Ja loppukohtaus vielä sitten ja kerrotaan sitten vähän noista budjeteista. Niin siellä sellainen Lontoon Trafalgar Squarella ne on siellä. Onko se Tom Cruise kävelee tällä. Sitten Benji tulee jostain kulman taakse. Moro. Sitten Grace tulee, tällä ja oliko se jollain niistä oli se entity, oli se kovalevy messissä ja ne kaikki käveli niinku siitä sillä vähän niinku vinkas toisilleen siitä, että joo mä tiedän, että sä oot olemassa ja tavallaan tässä niinku ilmaistaan se, että kyllä seikkailu saattaa vielä jatkua, joo. Sitten tuli lopputeksti, ai. Ensimmäisen osan budjetti oli vähän vajaa $300 miljoonaa ja se tuotti vain $571 miljoonaa ja oltiin arvioitu niin, että jos tämä elokuva ei ole yli 600 miljoonaa, niin se tulee tuottaa filmiyhtiölle $100 miljoonaa tappiota. Joo. Tässä kuulemma siis vaikutti osakseen kyllä tämä COVID, ja tästähän se legendaarinen video, tai se joku ääniklippi, missä Tom Cruise raivoo siellä, kun ei pidetä niinku kasvomaskeja päällä siellä jossain Lontoon studiossa tällä. No, mä ymmärrän se, että tiedätkö, äijällä on hirveä stressi, tiedätkö, ja se omakin rahat varmaan pelissä tässä. Sen on pakko onnistua, tiedätkö, että ja sitten joku niin kuin, ei viitti niin kuin, no ottamatta nyt kantaa siihen, onko tämä hengityssuoja niin kuin hyödyllinen vai ei, niin tavallaan mä näen sen, että niin kuin, ei piitata turvallisuussäännöistä, että niin kuin, kun sä oot vaan tavallinen duunari sillä, niin siitä oli se. Mutta tää hävisi siis rahaa kyllä, mutta saattaa olla, että suoratoiston kautta tää on päässyt jo omilleen kyllä, noista on vaikea arvioida sitten. Tässä taisi olla semmoinenkin käviet, että tässä ykkösessä pystyy sitä vakuutusyhtiöltä, ne haki joku $50 miljoonaa niin kuin tämän COVID-korvausta, koska ne oli vakuutettu just jonkun tämmöisen Act of Godin
mukaan tai jotain semmoista. Joku tämmöisen mä luin kanssa jo. Sitten tää osa 2, eli Final Reckoning, niin siis katsoin justiin tossa, niin tällä hetkellä se on maailman 20. kallein elokuva, eli 300-400 miljoonaa dollaria oli budjetti, huikea budjetti kyllä, ja tuotto oli vain vähän enemmän kuin toi ykkönen, että 598 miljoonaa, eli ei edes tämä toinen mennyt se 600 miljoonaa rikki, että kyllä siinä on aivan varmasti on tullut persnetto, aivan varmasti kyllä, ja koska nämä tuotti niin huonosti rahaa, niin se on aivan taattua, että tämä oli viimeinen Tom Cruisen Mission Impossible egotrippiseikkailu. Ja mä vähän luulen, että ei muutenkaan enää, siis mieti, äijä on 63-vuotias nytten, niin eikä se ole jo vähän vanha tämmöisiä. Ja varsinkin kun pitää aina ylittää tämmöinen stunttitemppo, niin en mä tiedä mikä se olisi. Tässä siis toisessa filmissä se oli kiistatta se stunttitemppu, oli se lentokonehomma siellä lopussa. Ja se oli huomattavasti hienompi kuin tuossa Final Reckonissa, Dead Reckonissa sitten oli kyllä se. Mutta semmonen tästä tuli pitkä video, mutta toivottavasti olette jaksanut katsoa ja nyt mua kiinnostaisi kuulla teidän mielipide tästä Mission Impossible jutusta. Joo, ehkä oli ihan hyvä, että kuitenkin kuvasin tämän videolle, vaikka kyllä taas varmaan live-lähetykseenkin riittänyt sitten, mutta jälleen kerran pyydän teitä kommentoimaan ja tykkäämään ja painaa sitä hypetystä, jos tää oli teille semmonen mieluinen video sitten ja Mä lähden nyt katselemaan jotain muuta kuin sitten Mission Impossible, eikä se ole tässä over and out. Kiitos seurasta. Benji, ai, paska tulee housuun, äkkiä ummetusaika.